Esran kirja, ensimmäinen luku. Ensimmäisen Kooreksen Persian kuninkaan vuonna, että Herran sana täytettäisiin, joka oli puhuttu Jeremian suun kautta, herätti Herra Kooreksen Persian kuninkaan hengen kuuluttamaan koko valtakunnassansa ja myös kirjoituksella sanoen, näin sanoo Koores Persian kuningas. Herra, taivaan Jumala, on antanut minulle kaikki maan valtakunnat ja käskenyt minun rakentaa hänelle huoneen Jerusalemiin, joka on Juudassa. Kuka on teidän seassanne kaikesta hänen kansastansa? Hänen Jumalansa olkoon hänen kansansa. Ja hän menköön Jerusalemiin ja joka on Juudassa ja rakentakaan Herralle Israelin Jumalan huoneen. Hän on Jumala, joka Jerusalemissa on. Ja kaikkia jääneitä kaikissa paikoissa, kussa he muukalaisina ovat, pitää mielellänsä autettaman sen paikan kansalta hopialla, kullalla, tavaralla ja juhdilla Jumalan huoneeseen, joka on Jerusalemissa. Niin valmistivat itsensä isäinpäämiehet Juudasta ja Benjaminista, niin myös papit ja leiviläiset, kaikki, jotka Jumalan henki kehoitti menemään ylös, rakentamaan Herran huonetta, joka on Jerusalemissa. Ja kaikki, jotka olivat heidän ympärillänsä, vahvistivat heidän kätensä hopia ja kulta-astioilla, tavaralla, juhdilla ja kalliilla kaluilla, paitsi mitä he mielellänsä uhrasivat. Kuningas Koores myös toi Herran huoneen astiat, jotka Nebukadnessar oli ottanut Jerusalemista ja pannut Jumalansa huoneeseen. Mutta Koores, Persian kuningas, otti ne ulos rahanhaltijan Mitratitin käden kautta, joka ne luki Juudan päämiehelle Sesbatsarille. Ja tämä on niiden luku, 30 kultamaljaa, 1000 hopeamaljaa, 29 veistä, 30 kultaista kuppia ja toisia hopeaisia maljoja 410 ja muita astioita 1000, niin että kaikkia astioita sekä kullasta että hopiasta oli 5400. Ja ne kaikki vei Sesbatsar niiden kanssa, jotka Baabelin vankeudesta menivät Jerusalemiin. Toinen luku. Nämä ovat maakunnan lapset, jotka läksivät vankeudesta, jotka Nebukadnessar Baabelin kuningas oli vienyt Baabeliin, ja tulivat Jerusalemiin ja Juudaan jälleen. Kukin kaupunkiinsa, jotka tulivat Serubbaabelin, Jesuan, Nehemian, Serajan, Reelajan, Mordekain, Bilsanin, Misparin, Bigvain, Rehumin ja Baanan kanssa. Tämä on Israelin kansan miesten luku. Paaruksen jälkeläisiä 2172. Sebatjan jälkeläisiä 372. Aarahin jälkeläisiä 775. Pahat Moabin jälkeläisiä, nimittäin Joosuan ja Joabin jälkeläisiä 2812. Eelamin jälkeläisiä 1254. Sattun jälkeläisiä 945, Sakkain jälkeläisiä 760, Baanin jälkeläisiä 642, Bebain jälkeläisiä 623, Askadin jälkeläisiä 1222, Adonikamin jälkeläisiä 666, Bigvain jälkeläisiä
2056. Aadinin jälkeläisiä 454. Aaterin se on Hiskian jälkeläisiä 98. Beesain jälkeläisiä 323. Jooran jälkeläisiä 112. Hasumin jälkeläisiä 223. Kipparin jälkeläisiä 95. Betlehemiläisiä 123. Netofan miehiä 56. Anatotin miehiä 128. Asmavetilaisia 42. Kirjat aarimilaisia, kefiralaisia ja peerotilaisia 743. Raamalaisia ja kepalaisia 621. Mikmaan miehiä 122. Beetelin ja Ainin miehiä 223. Nepolaisia 52. Makbiin jälkeläisiä 156. Toisen Eelamin jälkeläisiä 1254. Haarimin jälkeläisiä 320. Loodilaisia, haaditilaisia ja oonolaisia 725. Jerikolaisia 345. Seenaalaisia 3630. Pappeja oli Jedajan jälkeläisiä Joosuan sukua 973. Immerin jälkeläisiä 1052. Paskurin jälkeläisiä 1247. Haaribin jälkeläisiä 1017. Leeviläisiä oli Jeesuan ja Kadmielin jälkeläisiä, Hodavian sukua 74. Teisaajia oli Aasafin jälkeläisiä 128. Ovenvartijain jälkeläisiä, Sallumin jälkeläisiä, Aaterin jälkeläisiä, Talmon jälkeläisiä, Akkupin jälkeläisiä, Hatitan jälkeläisiä, Soopan jälkeläisiä, kaikkiaan 139. Temppelipalvelijoita oli Siihan jälkeläiset, Asukan jälkeläiset, Tappautin jälkeläiset, Keeroksen jälkeläiset, Siiahan jälkeläiset, Paadonin jälkeläiset, Lepanan jälkeläiset, Akapan jälkeläiset, Akkupin jälkeläiset, Haakakin jälkeläiset, Samulain jälkeläiset, Haananin jälkeläiset, Kittelin jälkeläiset, Hararin jälkeläiset, Raejan jälkeläiset, Resinin jälkeläiset, Nekotan jälkeläiset, Kassamin jälkeläiset. Ussan jälkeläiset, Paaseahin jälkeläiset, Peesan jälkeläiset, Asnan jälkeläiset, Meunimin jälkeläiset, Nefusimin jälkeläiset, Pakpukin jälkeläiset, Hakufan jälkeläiset, Harhurin jälkeläiset, Paslutin jälkeläiset, Mehitan jälkeläiset, Harsan jälkeläiset, Parkoksen jälkeläiset, Siiseran jälkeläiset, Taamahin jälkeläiset, Nesiahin jälkeläiset, Hatifan jälkeläiset. Salomon palvelijan jälkeläisiä oli Sootain jälkeläiset, Sooverin jälkeläiset, Perudan jälkeläiset, Jaalan jälkeläiset,
Tarkonin jälkeläiset, Kittelin jälkeläiset, Sefatjan jälkeläiset, Hattilin jälkeläiset, Okeret-Sepaimin jälkeläiset, Aamin jälkeläiset, temppelipalvelijoita ja Salomon palvelijain jälkeläisiä oli kaikkiaan 392. Nämä olivat ne, jotka lähtivät Teel-Melahista, Teel-Harsasta, Kerub-Addanista ja Immeristä, voimatta ilmoittaa perhekuntaansa ja syntyperäänsä. Olivatko israelilaisia? Telajan jälkeläisiä, Topian jälkeläisiä, Nepokan jälkeläisiä 652. Pappien poikien joukossa olivat Haapaijan jälkeläiset, Koosin jälkeläiset ja Parsillain jälkeläiset, sen, joka oli ottanut vaimon kiteanilaisen Parsillain tyttäristä ja jota kutsuttiin heidän nimellään. Nämä etsivät sukuluettelojaan, mutta eivät löytäneet niitä, ja niin heidät julistettiin pappeuteen kelpaamattomiksi. Maaherra kielsi heitä syömästä korkeasti pyhää, kunnes nousisi pappi, joka voi hoitaa uurimia ja tummimia. Koko seurakunta oli yhteensä 42 360, paitsi heidän palvelijoitaan ja palvelijattariaan, joita oli 7337. Lisäksi heillä oli 200 mies- ja naisveisaajaa. Hevosia heillä oli 736, muuleja 245, kameleja 435, aaseja 6720. Perhekuntion päämiehistä muutamat tullessaan Herran temppelin paikalle, joka oli Jerusalemissa, antoivat vapaaehtoisia lahjoja Jumalan temppelille ja pystyttämiseksi paikalleen. He antoivat rakennusrahastoon sen mukaan kuin voivat 61 000 tareikia kultaa, 5000 manea hopeaa ja 100 papin paitaa. Sitten papit, leiviläiset ja osa kansaa sekä veisaajat, ovenvartijat ja temppelipalvelijat asettuivat kaupunkeihinsa ja samoin tekivät muu israelilaiset. Kolmas luku. Kuin seitsemäs kuukausi oli tullut ja Israelin lapset olivat kaupungeissansa, tuli kansakokoon niin kuin yksi mies Jerusalemiin. Niin nousi Jesua Jotsatakin poika ja papit, hänen veljensä ja Serubbabel Sealtielin poika ja hänen veljensä ja rakensivat Israelin Jumalan alttarin uhrataksensa sen päällä polttouhria, niin kuin kirjoitettu on Mooseksen Jumalan miehen laissa. Ja he laskivat alttarin perustuksen päälle, vaikka he pelkäsivät sen maan kansoja, ja he uhrasivat sen päällä Herralle polttouhria aamulla ja ehtoolla. Ja he pitivät lehtimajan juhlaa, niin kuin kirjoitettu on, ja tekivät polttouhria joka päivä. Sen luvun jälkeen, kuin tapa oli kunkin päivänänsä. Sen jälkeen alinomaisia polttouhreja ja uuden puun kaikkeen Jumalalle pyhitettyin juhlain ja kaikkinaisia mieliuhreja, joita he hyvällä mielellä tekivät Herralle. Seitsemännen kuukauden ensimmäisenä päivänä rupesivat he uhraamaan Herralle polttouhria. Mutta ei Herran temppelin perustus ollut vielä laskettu. Ja he antoivat kiven hakkaajille ja taitavalle työväelle rahaa ja ruokaa ja juomaa
ja öljyä siidonilaisille, laisille ja tyyrolaisille, että he toisivat heille seetripuita Libanonista Jakoon verta myöten Kooreksen Persian kuninkaan suomasta. Mutta toisena vuonna, sitten kun he tulivat Jerusalemiin, Herran huoneen tykö, toisena kuukautena rupesi Serubbabel Sealtielin poika ja Jeesua Jotsatarin poika ja muut heidän jääneet veljensä, papit ja leiviläiset ja kaikki, jotka vankeudesta tulivat Jerusalemiin ja panivat 20-vuotiset ja sitä vanhemmat leiviläiset Herran huoneen työn teettäjiksi. Ja Jeesua seisoi poikinensa ja veljinensä ja Kadmiel poikinensa ja Juudan lapset, niin kuin yksi mies teettämässä työväkeä Herran huoneessa. Henadatin lapset poikinensa ja leeviläiset veljinensä. Ja kuin rakentajat laskivat Herran temppelin perustuksen, asettivat he papit puetettuina vaskitorvien kanssa ja leeviläiset Aasafin pojat kanteleilla kiittämään Herraa Daavidin Israelin kuninkaan sanoilla. Ja he veisasivat vuorottain ylistäessänsä ja kiittäessänsä Herraa, että hän on hyvä ja hänen laupeutensa pysyy iankaikkisesti Israelin ylitse. Ja kaikki kansa huusi korkealla äänellä ja kiitti Herraa, että Herran huoneen perustus oli laskettu. Mutta moni vanhoista papeista ja leeviläisestä ja isänpäämiehistä, jotka olivat nähneet ensimmäisen huoneen perustuksellansa, niin myös nämä huoneen silmänsä edessä itkivät suurella äänellä. Ja moni huusi korkealla äänellä ilon tähden, että se huuto oli niin suuri, ettei kansa eroittanut ilon ääntä itkun äänestä. Sillä kansa huusi korkealla äänellä, että se ääni kuului kauas. Neljäs luku. Mutta kun Juudan ja Benjaminin vihamiehet kuulivat, että ne, jotka vankeudesta olivat lähteneet, rakensivat Herralle Israelin Jumalalle temppeliä, tulivat he Serubbabelin ja isän päämiesten tykö ja sanoivat heille, me rakennamme teidän kanssanne, sillä me etsimme teidän Jumalanne niin kuin tekin, ja emme ole sitten uhranneet kuin Asherhaddot, Assurin kuningas, meidän tänne vei. Mutta Serubbabel ja Jeesua ja muut Israelin isän päämiehet vastasivat, ei sovi teidän ja meidän rakentaa meidän Jumalallemme huonetta, mutta me rakennamme yksin Herralle Israelin Jumalalle huoneen, niin kuin Koores, Persian kuningas meitä käski. Niin sen maakunnan väki heikensi Juudan kansan kädet ja peljätti rakentamasta ja palkkasivat neuvonantajia heitä vastaan estämään heidän neuvoansa niin kauan kuin Koores Persian kuningas eli Daariuksen Persian kuninkaan valtakuntaan asti. Mutta kuin Ahasveerus tuli kuninkaaksi hänen valtakuntansa alussa, kirjoittivat he kanteen Juudan ja Jerusalemin asumia vastaan. Ja Arhastastan aikana kirjoitti Bislam, Mistritat, Tapeel ja muut heidän seurassansa Arhastastan Persian kuninkaalle. Ja kirja oli kirjoitettu syyrian kielellä ja tulkittu syyrian kielellä. Rehum, kansleri ja Simsai, kirjoittaja, kirjoittivat kirjan Jerusalemia vastaan kuningas Artasastalle näin. Rehum, kansleri
ja Simsai, kirjoittaja, ja muut heidän kanssaveljensä Tiinasta, Arkhaksasista ja Tapelasta, Persiasta, Arakasta, Paapelista, Susanista, Tehasta ja Elamista, ja muut kansat, jotka suuri ja kuuluisa Arnappar toi tänne ja pani heidät asumaan Samarian kaupunkeihin, ja ne muut toisella puolella virtaa. Sillä ajalla ja kirja, jonka he lähettivät kuningas Arhastaksille, oli näin kirjoitettu. Palvelijasmiehet, jotka asuvat toisella puolella virtaa, jotka siihen aikaan olivat. Se olkoon kuninkaalle tiettävä, että juutalaiset, jotka sinun tyköäs tulivat meidän tykömme Jerusalemiin, rakentavat kapinallista ja pahaa kaupunkia, ja ovat perustaneet ja korottaneet muurit. Niin olkoon nyt kuninkaalle tiettävä, että jos se kaupunki rakennetaan ja muurit perustetaan, niin ei he sinulle anna tullia, veroa ja joka vuotista ulostekoa, ja sinä vahingoitset kuningasten veron. Nyt siis, että meillä on ravinto kuninkaan huoneesta, ei sovi meidän nähdä kuninkaan ylönkatsetta. Sen tähden olemme me lähteneet matkaan ilmoittamaan sitä kuninkaalle. Että etsisit isäis aikakirjoista ja löydät niistä ja saat tietää tämän olevan kapinallisen ja vahingollisen kaupungin kuninkaalle ja maakunnalle, joka saatti jo vanhasta muutkin luopumaan, jonka tähden myös tämä kaupunki on autioksi tehty. Sen tähden me annamme kuninkaan tietää, että jos tämä kaupunki rakennetaan ja muurit tehdään, niin et sinä toista puolta virtaa saa pitää. Niin kuningas lähetti vastauksen Rehumille, kanslerille ja Simsaille, kirjoittajalle ja muille heidän kanssaveljillensä, jotka Samariassa asuivat, ja muille, jotka toisella puolella virtaa olivat. Rauhaa tällä ajalla. Lähetyskirja, jonka te meidän tykömme lähetitte, on luettu julkisesti minun edessäni, ja on minulta käsketty etsittää, ja on löydetty sen kaupungin jo vanhaan nouseen kuninkaita vastaan ja luopuneen niin, että kapina on siinä noussut. Ja että Jerusalemissa ovat olleet väkevät kuninkaat ja vallinneet kaikki toisella puolella virtaa, ja heille on annettu tulli, vero ja jokavuotinen ulosteko. Tehkää siis tämän käskyn jälkeen, estäkää niitä miehiä rakentamasta kaupunkia siihen asti, kuin minä annan käskyn. Niin karttakaa teitänne erehdyksestä tässä asiassa. Miksi semmoinen turmelus pitäisi valtaa saaman kuninkaille vahingoksi? Kuin kuningas Arhastastan kirja luettiin Rehumin, Simsain kirjoittajan ja heidän kanssaveljensä edessä, menivät he kiiruusti Jerusalemiin juutalaisten tykö ja estivät heidän käsivarrella ja väkevyydellä. Silloin lakattiin Jumalan huoneen työstä Jerusalemissa niin, että se jäi Daariuksen Persian kuninkaan toiseen vuoteen asti. Viides luku. Ja profeetat Hakkai ja Sakaria, Iddon poika, ennustivat juutalaisille, jotka olivat Juudassa ja Jerusalemissa, Israelin Jumalan nimeen. Silloin nousivat Serubbabel, Sealtielin poika, Jeesua, Jotsatakin poika, ja rupesivat rakentamaan Jumalan huonetta Jerusalemissa, ja Jumalan profeetat heidän kansansa, auttaen heitä. Siihen aikaan tuli Tatnai, heidän tykönsä, joka oli maaherra toisella puolella virtaa, ja Setar Bosnai,
ja heidän kansaveljensä ja sanoivat heille näin: kuka teidän on käskenyt rakentaa tätä huonetta ja näitä muureja perustaa? Niin me sanoimme heille, mitkä niiden miesten nimet ovat, jotka tätä rakennusta rakensivat. Ja heidän jumalansa silmä tuli Juudan vanhempain päälle, ettei sitä heiltä niin kauaksi estetty, kuin sanoma vietiin Daariuksen tykö. Ja lähetyskirja tuli siitä ajasta takaperin jälleen. Ja kirja, jonka Tatnai, maaherra, toisella puolella virtaa, ja Setar Bosnai ja hänen kansaveljensä Abhaksakista, jotka olivat toisella puolella virtaa, lähettivät kuningas Daariukselle. Ja sanat, jotka he lähettivät hänelle, oli näin kirjoitettu kuninkaalle Daariukselle: toivotetaan kaikkea rauhaa. Olkoon kuninkaalle tiettävä, että me tulimme Juudan maakuntaan kaikkein suurimman Jumalan huoneen tykö. Ja sitä rakennetaan jaloista suurista kivistä, hirret pannaan seiniin ja työ joutuu ja menestyy heidän käsissänsä. Niin me kysyimme vanhimmilta ja sanoimme heille, kuka teille antoi käskyn rakentaa tätä huonetta ja näitä muureja perustaa. Me kysyimme myös heiltä heidän nimensä, antaaksemme sinulle ne tietää. Ja me kirjoitimme niiden miesten nimet, jotka heidän päämiehensä olivat. Ja sen kaltaisen sanan he meille vastasivat sanoen: me olemme taivaan ja maan Jumalan palvelijat ja rakennamme tätä huonetta, joka ennen monta vuotta oli rakennettu, jonka väkevä Israelin kuningas oli rakentanut ja pannut ylös. Mutta sitten kun meidän isämme vihoittivat taivaan Jumalan, antoi hän heidät Nebukadnessarin käsiin kaltealaisten kuninkaan Baabelista ja jaotti tämän huoneen ja vei kansan Baabeliin. Mutta ensimmäisenä Kooreksen, Baabelin kuninkaan vuonna, käski kuningas Koores tämän Jumalan huoneen rakentaa. Ja ne kulta-astiat ja hopia-astiat, mitkä olivat siinä Jumalan huoneessa, jotka Nebukadnessar otti Jerusalemin temppelistä ja vei Baabelin temppeliin, ne otti kuningas Koores Baabelin temppelistä ja antoi yhdelle Sesbattar nimeltä, jonka hän pani heidän päämieheksensä. Ja sanoi heille: ota nämä astiat ja mene ja vie ne Jerusalemin temppeliin ja anna Jumalan huone rakentaa paikalleensa. Silloin tuli se Sesbattar ja laski Jumalan huoneen perustuksen Jerusalemissa, ja siitä ajasta niin tähän asti on sitä rakennettu ja ei ole vielä täytetty. Nyt siis, kuin kuninkaalle kelpaa, niin antakoon etsiä kuninkaan tavarahuoneessa, joka on Baabelissa, jos se on kätketty Kooreksen kuninkaalta, heidän rakentaa tätä Jumalan huonetta, joka on Jerusalemissa, ja antakoon tästä asiasta meidän tietää kuninkaan tahdon. Kuudes luku. Niin Daarius kuningas käski etsiä kanselissa, kuninkaan tavarahuoneessa, Baabelissa. Silloin löydettiin Ahmetan linnasta, joka on Median maakunnassa, kirja, jossa oli näin muistoksi kirjoitettu: ensimmäisenä kuningas Kooreksen vuonna käski kuningas Koores rakentaa Jumalan huoneen Jerusalemissa paikaksi, jossa uhrataan ja laskea perustuksen 60 kyynärää korkeaksi ja 60 kyynärää leveäksi. Kolme seinää vuolluista kivistä ja yksi seinä uusista puista. Ja että kuninkaan huoneesta piti annettaman ylöspitämys. Piti myös Jumalan huoneen hopiaiset ja kultaiset astiat, jotka Nebukadnessar oli ottanut Jerusalemin kirkosta ja vienyt Baabeliin. Annettaman ja vietämän jälleen temppeliin Jerusalemiin pantavaksi sijallensa
Jumalan huoneeseen. Niin olkaat nyt erillänne heistä, siitä Tatnai, maaherra, sillä puolella virtaa, ja sinä, Setarbosnai, ja teidän kanssa veljenne, Apsak, Sakista, te, jotka olette sillä puolella virtaa, antakaa heidän tehdä työtä Jumalan huoneessa, että juutalaisten päämies ja heidän vanhimpansa saisivat Jumalan huoneen rakennetuksi entiselle paikalleensa. On myös käsketty minulta, mitä Juudan vanhimmille pitää annettamaan, että he rakentaisivat tämän Jumalan huoneen, nimittäin, että sille väelle pitää juuri kiiruusti ylöspitämys annettavan kuninkaan verokalusta sillä puolella virtaa, ja ei heitä estettävän. Ja mitä tarvitaan mullia ja oinaita ja karitsoita uhriksi taivaan Jumalalle, nisuja, suoloja, viinaa, öljyä, Jerusalemin pappeen tavaran jälkeen, niin pitää heille annettaman joka päivä ilman yhdettäkään erehdytykset, että he uhraisivat taivaan Jumalalle makiaa hajua ja rukoilisivat kuninkaan ja hänen lastensa elämän edestä. Tämä käsky on minulta annettu, että kuka ikinä nämä sanat muuttaa, hänen huoneestansa pitää yksi hirsi revittämän, joka pitää nostettaman ylös ja siihen ripustettaman, ja hänen huoneensa pitää lokaläjäksi tehtämän sen työn tähden. Jumala, joka on nimensä pannut asumaan siinä, tappakoon kaikki ne kuninkaat ja kansat, jotka ojentavat kätensä muuttamaan tai särkemään tätä Jumalan huonetta, joka on Jerusalemissa. Minä, Darius, olen tämän käskyn antanut, ja se pitää juuri nopeasti tehtävän. Silloin Tatnai, maaherra, sillä puolella virtaa, ja Setarbosnai ja heidän kanssaveljensä, joiden tykö kuningas Darius oli lähettänyt, tekivät sen nopeasti. Ja juutalaisten vanhimmat rakensivat, ja se menestyi. Hakkain, profeetan ja Sakarian Iddoin pojan ennustuksen jälkeen. Ja he rakensivat ja päättivät sen Israelin Jumalan käskyn jälkeen. Ja Kooreksen, Dariuksen ja Atatraksan, Persian kuninkaan käskyn jälkeen. Ja huone päätettiin täydellisesti 3. päivään asti Adarin kuuta, 6. kuningas Dariuksen valtakunnan vuonna. Ja Israelin lapset, papit, leeviläiset ja muut, jotka vankeudesta tulleet olivat, pitivät ilolla Jumalan huoneen vihkimistä. Ja uhrasivat tässä Jumalan huoneen vihkimyksessä 100 mullia, 200 oinasta, 400 karitsaa ja 12 kaurista. Koko Israelin syntien edestä Israelin sukukuntain luvun jälkeen. Ja asettivat papit vuoronsa ja leeviläiset järjestykseensä palvelemaan Jumalaa, joka on Jerusalemissa, niin kuin Mooseksen kirjassa on kirjoitettu. Ja ne, jotka vankeudesta olivat tulleet, pitivät pääsiäistä 14. päivänä 1. kuulla. Sillä papit ja leeviläiset olivat puhdistaneet itsensä, niin että he kaikki olivat puhtaat, niin kuin yksi mies, ja he teurastivat pääsiäislampaan kaikkein vankeuden lasten edestä, ja pappein heidän veljensä edestä, ja itse edestäänsä. Ja Israelin lapset, jotka vankeudesta palanneet olivat, söivät, ja kaikki, jotka itsensä olivat eroittaneet maan pakanain saastaisuudesta heidän tykönsä etsimään Herraa Israelin Jumalaa. Ja pitivät happamattoman leivän juhlaa ilolla 7 päivää. Sillä Herra oli heidän iloittanut ja kääntänyt Assurin kuninkaan sydämen heidän puoleensa, että he tulivat vahvistetuksi
Jumalan huoneen työssä, joka on Israelin Jumala. 7. luku. Mutta näiden jälkeen Artassastan Persian kuninkaan hallitessa oli Esra Serajan poika, Asarian pojan, Hilkian pojan, Sallumin pojan, Sadokin pojan, Ahitofelin pojan, Amarion pojan, Asarian pojan, Merajotin pojan, Serahian pojan, Ussian pojan, Pukin pojan, Apisuan pojan, Piinehaan pojan, Eleatsarin pojan, ylimmäisen papin, Aaronin pojan. Tämä Esra meni ylös Paapelista, joka oli toimellinen kirjan oppinut Mooseksen laissa, jonka Herra Israelin Jumala oli antanut. Ja kuningas antoi hänelle kaikki, mitä hän antoi Herran, hänen Jumalansa käden jälkeen, joka hänen ylitsensä oli. Ja siinä meni muutamia Israelin lapsista ja papeista ja leiviläisistä, veisaajista, ovenvartijoista ja netinmineistä myös Jerusalemiin 7. Artaksastan kuninkaan vuonna. Ja hän tuli Jerusalemiin 5. kuukautena, se on 7. kuninkaan vuosi. Sillä ensimmäisenä päivänä 1. kuuta alkoi hän lähteä Paapelista ja ensimmäisenä päivänä 5. kuuta tuli hän Jerusalemiin Jumalan hyvän käden kautta, joka hänen ylitsensä oli. Sillä Esra oli valmistanut sydämensä etsimään Herran lakia ja tekemään sitä ja opettamaan Israelille säätyjä ja oikeutta. Ja näin on se kirja, jonka Artaksastar antoi papille Esralle kirjanoppineelle, joka oli opettaja Herran käskysanoissa ja säädyissä Israelille. Artaksasta, kuningasten kuningas Esralle, papille ja kirjanoppineelle. Taivaan Jumalan laissa rauhaa tällä ajalla. Minä olen käskenyt, että kenenkä ikinä kelpaan minun valtakunnassani Israelin kansasta, papeista ja leeviläisistä mennä kansas Jerusalemiin, niin menköön. Sinä olet lähetetty kuninkaalta ja 7 neuvonantajalta etsimään Juudaa ja Jerusalemia sinun jumalaslain jälkeen, joka käsissäsi on. Ja ettäs otat myötäs sen opian ja kuulan, minkä kuningas ja hänen neuvonantajansa hyvällä mielellä on uhranneet Israelin Jumalalle, jonka maja on Jerusalemissa. Ja kaikki naisen hopean ja kullan, minkä sinä saat koko Paapelin maakunnasta. Kuin kansa ja papit hyvällä mielellä antavat Jumalan huoneeseen, joka on Jerusalemissa. Sen tähden ostan nopeasti sillä rahalla mullia, oinaita ja karitsoita ja ruokauhria ja juomauhria, ja uhraan ne teidän Jumalallenne huoneen alttarilla, joka on Jerusalemissa. Mutta mitä sinun ja sinun veljes siitä rahasta kelpaa tehdä, joka liiaksi on, se tehkää teidän Jumalallenne tahdon jälkeen. Ja astiat, jotka sinun haltuus ovat annetut sinun Jumalas huoneen palvelukseksi, anna ne pois Jumalan eteen Jerusalemiin. Ja mitä enempää tarvitaan sinun Jumalas huoneeseen, ja sinä kulutat, niin anna ne kuninkaan tavarahuoneesta. Minä kuningas Artaksastan olen käskenyt veronhaltijoille sillä puolella virtaa, että mitä ikinä Esra pappi ja kirjanoppinut taivaan Jumalan laista teiltä anoo, se tehkää nopeasti. Hamaan 100 leiviskään hopeaa ja 100 koriin nisuja ja 100 tynnyriin viinaa ja 100 tynnyriin öljyä ja suoloja
ilman mittaa. Kaikkia, mitä taivaan Jumalan laki anoo, se pitää taivaan Jumalan huoneelle juuri nopeasti tehtävän, ettei hänen vihansa tulisi kuninkaan valtakunnan ja hänen lastensa päälle. Ja se pitää olemaan teille kaikille tiettävä, ettei teillä ole valtaa panna jotakin veroa, tullia, eli joka vuotista ulostekoa yhdenkään papin päälle, leeviläisten, keisaajan, ovenvartijan, netiminin, tämän Jumalan huoneen palvelijan päälle. Ja sinun, Esra, pitää Jumalan viisauden jälkeen, joka sinulla on, paneman tuomarit ja oikeuden tekijät, tuomitsemaan kaiken kansan. Joka toisella puolella virtaa on, että kaikki taitaisivat sinun Jumalas lain, ja sitä, joka ei taida pitää teidän opettaman. Ja jokainen, joka ei tee visusti sinun Jumalas laki ja kuninkaan lakia, hänen pitää saamaan tuomionsa työnsä jälkeen. Joko se on kuolemaan, eli kulkemukseen, eli rahasakkoon tai vankeuteen. Kiitetty olkoon Herra, meidän isämme Jumala, joka tämänkaltaisen asian on antanut kuninkaan sydämeen, että hän kaunistaa Herran huonetta Jerusalemissa, ja hän on kääntänyt laupeuden minun päälleni kuninkaan ja hänen neuvonantajansa ja kaikkien kuninkaan voimallisten päämiesten edessä. Ja minä vahvistettiin Herran minun Jumalani kädellä, joka oli minun ylitseni, ja kokosin päämiehet Israelista menemään ylös minun kanssani. 8. luku. Nämä ovat niiden isän päämiehet ja heidän polvilukunsa, jotka läksivät minun kanssani Baabelista kuningas Artaxerxestan hallitessa. Piinehaan pojista Gershom, Itamarin pojista Daniel, Daavidin pojista Hattus, Sekanian pojista, Baaroksen lapsista Sakaria ja hänen kanssansa luettu 150 miestä. Bat-Moabin pojista, eli Joenai, Serahian poika ja hänen kanssansa 200 miestä. Sekanian pojista, Jehasielin poika ja hänen kanssansa 300 miestä. Adinin pojista, Ebed, Joonatanin poika ja hänen kanssansa 50 miestä. Eelamin pojista, Jesaja, Atalian poika ja hänen kanssansa 70 miestä. Sepatian pojista, Sepadia, Mikaelin poika ja hänen kanssansa 80 miestä. Joabin pojista, Obadia, Jehielin poika ja hänen kanssansa 218 miestä. Selomitin pojista, Josiphian poika ja hänen kanssansa 160 miestä. Bebain pojista, Sakaria, Bemain poika ja hänen kanssansa 18 miestä. 28 miestä. Astadin pojista Johannan nuorin poika ja hänen kanssansa 110 miestä. Adonikamin viimeisistä pojista, joiden nimet ovat Eliphelet, Jehiel, Semaja ja heidän kansansa 60 miestä. Mikvan pojista Uutai ja Sattub ja heidän kansansa 70 miestä. Ja minä kokosin heidät sen virran tykö, joka tulee Ahavaan, ja työskentelimme siinä 3 päivää. Ja kun minä visusti katselin kansan ja papit,
ja en minä löytänyt yhtäkään leiviläistä. Niin minä lähdin Eliezerin, Arielin, Semajan, Eltananin, Jaripin, Elnatanin, Naatanin, Sakarian ja Melussa, Mesullamin, päämiehet ja Jodaribin ja Eltatanin opettajat. Ja lähetin ne Iddon tykö, joka oli päämies Kasipian paikakunnassa tuomaan meille palvelijoita Jumalamme huoneeseen. Ja minä panin heidän suuhunsa sanat, mitä heidän piti Iddolle puhumaan ja hänen veljillensä temppelipalvelijoista Kasipian paikakunnassa. Ja he toivat meille Jumalamme hyvän käden jälkeen meidän ylitsemme viisaan miehen, Mahelin poista, Leevin pojan, Israelin pojan, ja Serepian hänen poikansa ja veljeensä kanssa 18. Ja Hasapian ja Jesajan hänen kanssansa, Meradin poista, hänen veljensä ja heidän poikansa kanssa 20. Ja temppelipalvelijoista, jotka Daavid ja päämiehet olivat panneet leeviläisiä palvelemaan 120. Temppelipalvelijat, kaikki nimeltänsä nimetyt. Ja minä kuulutin siellä paaston Ahavan virran tykönä. Nöyryyttäkäämme meitämme Jumalamme edessä ja kysykäämme häneltä oikeaa tietä meille ja meidän lapsillemme ja kaikille meidän kaluillemme. Sillä en minä rohjennut anoa kuninkaalta sotaväkeä ja huovia varjelemaan meidän tiellä vihollisilta, sillä me olimme sanoneet kuninkaalle, että meidän Jumalamme käsi on hyväksi kaikkein ylitse, jotka häntä etsivät, mutta hänen väkevyytensä ja vihansa on kaikkien niiden päällä, jotka hänen hylkäävät. Niin me paastosimme ja rukoilimme meidän Jumalaamme sen edestä. Ja hän kuuli meitä, ja minä valitsin ylimmäisiä papeista, 12. Serepian ja Hasapian ja 10 heidän veljistänsä heidän kanssansa. Ja minä punnitsen heille hopean ja kullan ja ylennysastiat meidän Jumalamme huoneeseen, mitä kuningas ja hänen neuvonantajansa päämiehensä ja koko Israel, joka saapuvilla oli, olivat antaneet ylennykseksi. Ja punnitsin heidän käteensä hopiaa 600. 50 leiviskää, hopea-astioita 100 leiviskää ja 100 leiviskää kultaa. Ja 20 kultaista maljaa, jotka painoivat 1000 kultapenninkiä ja 2 kallista vaskiastiaa niin kirkasta kuin kulta. Ja minä sanoin heille, te olette pyhät Herralle, niin myös ovat astiat pyhät ja kulta ja hopea on hyvällä mielellä annettu Herralle, Isänne Jumalalle. Valvokaa siis ja pitäkää ne niin kauan tallella, että te ne jälleen punnitsette ulos pappien, leeviläisten, päämiesten ja Israelin ylimmäisten isän edessä Jerusalemissa Herran huoneen arkkuihin. Niin papit ja leeviläiset ottivat vastaan punnitun hopean ja kullan ja astiat viedäksensä Jerusalemiin Jumalamme huoneeseen. Ja me läksimme sieltä Ahavan virran tyköä 12. päivänä 1. kuuta menemään Jerusalemiin. Ja meidän Jumalamme käsi oli meidän päällämme, joka meitä pelasti vihollistemme käsistä ja väijymisestä tieltä.
ja me tulimme Jerusalemiin ja oleskelimme siellä 3 päivää. Mutta 4. päivänä punnittiin hopea ja kulta ja astiat meidän Jumalamme huoneeseen, papin Uurian pojan Meremotin käden alla. Ja hänen kanssansa oli Eleazar, Piinehaan poika, ja heidän kanssansa Josabad, Jesuan poika, ja Noadia, Vinnuin poika, leeviläiset. Jokaisen luvun ja painon jälkeen, ja kaikki se paino kirjoitettiin siihen aikaan. Ja vankeuden lapset, jotka olivat tulleet vankeudesta, uhrasivat Israelin Jumalalle polttouhria. 12 mullia koko Israelin edestä, 96 oinasta, 77 karitsaa, 12 kaudista syntiuhriksi, kaikki tyyni polttouhriksi Herralle. Ja he antoivat kuninkaan kirjat ja käskyn kuninkaan maaherroille ja päämiehille tällä puolella virtaa ja korottivat kansan ja Jumalan huoneen. Yhdeksäs luku. Kuin nämä kaikki olivat päätetyt, niin tulivat päämiehet minun tyköni ja sanoivat: Israelin kansa ja papit ja leeviläiset ei ole erinneet maan kansain, kanaanealaisten, heettiläisten, peresialaisten, jebusilaisten, ammonilaisten, moabilaisten, egyptiläisten ja amurilaisten kauhistuksesta, sillä he ovat ottaneet heidän tyttäriensä itsellensä ja pojillensa, ja ovat sekoittaneet pyhän siemenen maan kansain kanssa, ja heidän päämiehensä ja esivaltansa ovat kaikkein ensimmäiset siinä pahassa teossa. Kuin minä sen kuulin, repäisin minä vaatteeni ja hameeni, ja repelin hiuksiani päästäni ja partaani, ja istuin hämmästyksissä. Ja kaikki, jotka pelkäsivät Herran, Israelin Jumalan sanaa, tulivat kokoon minun tyköni, jälleen tulleiden synnin tähden, ja minä istuin hämmästyksissä hamaan ehtouhrin asti. Ja ehtouhrin aikana nousin minä surkeudestani, ja kun minä repäisin vaatteeni ja hameeni, lankesin minä polvilleni ja hajoitin käteni Herran minun Jumalani tykö. Ja sanoin: minun Jumalani, minä häpeen ja en kehtaa silmiäni nostaa sinun tykös. Minun Jumalani, sillä meidän syntimme ovat enentyneet päämme ylitse, ja meidän pahat tekomme ovat kasvaneet hamaan taivaaseen asti. Hamasta isämme ajasta niin tähän päivään saakka olemme me olleet suurissa synneissä. Ja meidän pahain töidemme tähden olemme me meidän kuninkaamme ja pappimme annetut maan kuningasten käsiin ja miekkaan ja vankeuteen ja ryöstöksi ja meidän kasvumme häpiään, niin kuin tänäkin päivänä. Mutta nyt vähällä ajalla rahdulla on meille armo tapahtunut Herralta meidän Jumalaltamme, että vielä on muutamia meistä jäljellä ja päässeitä, että hän antoi vielä vaarnan meille pyhän sijaan, että meidän Jumalamme valaisi meidän silmämme ja antaisi meille vähän virvoituksen orjuudessa. Sillä me olemme orjat, ja orjuudessamme ei hyljännyt meitä meidän Jumalamme, ja hän on kääntänyt laupeuden meidän tykömme Persian kuningasten edessä. Ja he antoivat meidän elää ja korottaa meidän Jumalamme huoneen ja korjata jaotetut paikat, ja antoi meille aidan Juudassa ja Jerusalemissa. Mitä me siis sanomme meidän Jumalamme tästä lähin, että me olemme hyljänneet sinun käskysi, joita sinä olet käskenyt palvelijaisprofeettain kautta sanoen: maa, johon te menette omistamaan sitä,
on saastainen maa. Maa kansain saastaisuuden tähden, niiden kauhistusten tähden, joilla he ovat sen täyttäneet saastaisuudellansa, sekä siellä että täällä. Niin ei teidän pidä nyt antavan tyttärienne heidän pojillensa, ja ei teidän pidä ottaman heidän tyttäristänsä pojillenne. Älkää myös etsikö heidän rauhaansa ja hyväänsä iankaikkisesti, että vahvistuisitte ja söisitte maan hyvyydestä ja saisitte antaa sen teidän lapsillenne iankaikkiseksi perimiseksi. Ja niiden kaikkien jälkeen, mitkä meidän päällemme tulleet ovat pahaintekomme tähden ja suurten synteemme tähden, niin olet sinä meidän Jumalamme säästänyt meidän pahoja töitämme ja antanut meille vapahduksen niin kuin nyt on. Pitäisikö meidän taas sinun käskys käymän ylitse ja tekemän lankoutta tämän ilkeän kansan kanssa? Etkös mahda vihastua meidän päällemme siihen asti, että peräti hukutat, ettei ketään jää, eikä ole pääsemystä? Herran, Israelin Jumala, sinä olet vanhurskas, sillä me olemme jääneet vapahdetta niin kuin se tänä päivänä on. Katso, me olemme sinun edessäsi, synneissämme, sen tähden ei kenenkään voi, ei kenkään voi edessäsi pysyä. Kymmenes luku. Kuin Esra näin rukoili ja tunnusti, itki ja makasi Jumalan huoneen edessä, kokoontui suuri joukko Israelista hänen tykönsä miehistä, vaimoista ja lapsista, ja kansa itki sangen kovin. Sekania, Jehielin poika, Eelamin lapsista vastasi Esraa ja sanoi, me olemme rikkoneet Jumalamme vastaan, että me olemme ottaneet muukalaiset vaimot maan kansoista, mutta vielä on toivo sen vuoksi Israelissa. Niin tehkäämme nyt liitto meidän Jumalamme kanssa, ajaksemme kaikki vaimot pois ja ne, jotka heistä syntyneet ovat Herran neuvon jälkeen ja niiden, jotka pelkäävät meidän Jumalamme käskyjä. Ja tapahtukoon lain jälkeen. Niin nouse, sillä sinun se tulee. Me olemme sinun kanssasi. Ole hyvässä turvassa ja tee niin. Silloin nousi Esra ja vannotti ylimmäiset papit ja leiviläiset ja koko Israelin tekemään tämän sanan jälkeen. Ja he vannoivat. Ja Esra nousi Jumalan huoneen edestä ja meni Johananin Eliasipin pojan kammioon. Ja kun hän sinne tuli, ei hän syönyt leipää eikä juonut vettä, sillä hän murehti heidän rikostensa tähden, jotka olivat olleet vankiudessa. Ja he kuuluttivat Juudassa ja Jerusalemissa kaikille lapsille, jotka vankina olivat olleet, tulemaan kokoon Jerusalemiin. Ja joka ei kolmena päivänä tullut päämiesten ja vanhimpain neuvon jälkeen, niin kaikki hänen tavaransa piti kirottu olemaan, ja hän itse piti eroitettavan niiden joukosta, jotka vankina olivat olleet. Niin tulivat kaikki Juudan ja Benjaminin miehet Jerusalemiin 3 päivässä kokoon. Se on 20. päivänä 9. kuussa. Ja kaikki kansa istui kadulla Herran huoneen edessä ja värisivät siitä asiasta ja sateen tähden. Ja pappi Esra nousi ja sanoi heille, te olette rikkoneet naidessanne muukalaisia vaimoja ja lisänneet Israelin synnit. Niin tunnustakaa nyt se Herralle, isänne Jumalalle, ja tehkää sitä, kuin hänelle kelpaa, ja eroittakaa teitä ne maan kansoista ja muukalaisista vaimoista. Niin vastasi koko seurakunta ja sanoi korkealla äänellä, se pitää niin tapahtuman, kuin sinä meille olet sanonut. Mutta kansaa oli paljon,
ja on sadeilma ja ei voi ulkona seisoa, eikä tämä ole yhden eli kahden päivän työ, sillä meitä on paljon, jotka olemme siinä asiassa sangen suuresti syntiä tehneet. Anna meidän päämiestemme koko seurakunnassa toimittaa, että kaikki, jotka meidän kaupungissamme ovat naineet muukalaisia vaimoja, tulevat tänne määrättynä päivänä jokaisen kaupungin vanhempain ja tuomarin kanssa. Siihen asti, kun meidän Jumalamme vika kääntyy meistä tämän syyn tähden. Niin astuivat ainoastaan Joonatan, Asahelin poika ja Jasahia, Tikvan poika, tähän toimitukseen. Mutta Metulam ja Sabtai, leeviläiset, auttivat heitä. Ja vankeuden lapset tekivät niin, ja eroitettiin Esa-pappi ja päämiehet heidän isänsä sukukuntaan seasta, ja kaikki kuin nimitetyt olivat. Ja he istuivat ensimmäisenä päivänä 10. kuun kuukaudessa tutkistelemaan sitä, ja he toimittivat sen kaikkien miesten kanssa, joilla olivat muukalaiset vaimot ensimmäiseen päivään asti ensimmäisessä kuussa. Ja pappeen poikaan seasta löydettiin, jotka olivat ottaneet muukalaisia vaimoja, Jeesuan Jotsakatin pojan lasten seassa, ja hänen veljeensä Maeseja, Eliezer, Jarib ja Gedalia. Ja he antoivat kätensä ajamaan vaimonsa ulos ja antamaan jäärän rikoksensa edestä. Immerin lasten seassa Hanani ja Sedadia. Haridmin lasten seassa Maesa, Elia, Semaja, Jehiel ja Ussia. Pashurin lasten seassa Eljoenai, Maaseja, Ismael, Natanael, Josabad ja Eleasa. Leeviläisistä Josabad, Siimei ja Kelaja. Se on Kerita, Petakia, Juuda ja Eliezer. Veisaajan seassa Eliasib. Omen vartijain seassa Sallum, Teelem ja Uuri. Israelista Paaroksen lasten seassa Ramia, Jesia, Malakia, Mejamin, Eleassar, Malakian ja Benaja. Eelamin lasten seassa Mattania, Sakaria, Jehiel, Abdi, Jemot, Elia. Sattun lasten seassa Eljoenai, Eliasib, Mattania, Jeremot, Sadab ja Asisa. Betain lasten seassa Johanan, Hanania, Sepai, Atai. Baanin lasten seassa Mesullan, Malluk, Adaja, Jasub, Seal ja Jeramot. Pahat Moabin lasten seassa Adna ja Kelal, Benaja, Maeseja, Mattania, Betsaleel, Pinnui, Manasse. Aramin lasten seassa Eliezer, Jesia, Malkian, Semaja, Samoon, Benjamin, Malluk ja Semaria. Hasumin lasten seassa Mattenal, Mattatta, Sabad, Elipelet, Jeremai, Manasse ja Siimeen. Baanin lasten seassa
Maadai, Amram, Uel, Benaja, Bedeja, Keluhi, Vania, Meremot, Eliasib, Mattania, Mattanai, Jaasav, Bani, Pinnui, Siimei, Selemia, Naatan, Adaja, Magnattai, Sasai, Sarai, Asareel, Selemia, Semaria, Sallum, Amaria ja Joosef. Nepon lasten seassa Jelel, Mattatia, Sabad, Sepina, Jattai, Joel ja Benaja. Nämä kaikki olivat ottaneet muukalaisia vaimoja ja olivat monikahdat niistä vaimoista, joiden kanssa he olivat siirtäneet lapsia. Esran kirjan loppu.